Vittu, te olette tyhmiä, miten me yhden timot, kun tänne niin kuin halajatte. Kattokaa nyt tätä pientä murjua. Kattokaa, saatana. Tässä on teille kuva. Ja tässä on pizza a la Gorne, kun Gorne vai mikä tää on. Kattokaa nyt lähikuvaa, saatana. On ketsuppia, on 75 senttiliiteristä ja on valkosipulia ja kahvikeitintä ja ynnä muuta. Ja talvella täällä on niin saatanan kylmää. Nyt on vastauttani syyskuuta eletäni kohtaa vittu 30. Tervetuloa tänne vaan. Me otamme teidät vastaan. Ihan oikeasti.